Hey guys, what's up? I'm Adis Lettering from Italy, here Meeting of Style in Finland in Vaasa. That's a great event. I recommend you guys to come as well. A lot of people from all the countries around the world, and we're getting sunlight even at night in summer. So check it out. Let's go. Meeting of Styles on kansainvälinen graffiti- ja katutaidefestari ja se järjestetään nyt 3. kertaa täällä Vaasa Graffitilandialla. Meillä on 70 kansainvälistä ja suomalaista taiteilijaa täällä mestoilla. Tervetuloa! Me ollaan nähty paljon livenä maalaamista, graffitin tekoa, taidetta. Tällaista harvoin näkee ihan paikan päällä. Se on hienoa, että tällainen järjestetään. Massa olika graffitistilar. Jättefin fisk. Tultiin Siposta asti katsomaan tänne, että miten Vaasassa tehdään graffittia. Saa katsoa, kun muut hyvät piirtäjät tekee graffitia. Kyllä täällä on paljon hienoja taiteilijoita. Jag heter Jonathan, men kallar mig för Ollio. Jag kommer från Göteborg i Sverige då. Och ja, jag kom hit för att få måla grymma väggar och så har jag även varit DJ i fredags och spelat musik. Tapa niinku ihan ulkomaaltakin porukkaa. Jos mä lähden käymään jossain reissussa, niin voi olla, että löytyy kontakteja sitten jatkosta sieltä päin. Ja siis upea nähdä tosi taitavia tyyppejä ja mielettömiä artisteja. En ole nähnyt noin makeita töitä varmaan ikinä tai joku livenä työstää. Heipä hei, nimeni on Don Poro, Good Kids Crew. Mä oon alusta asti käynyt näissä Graffitilandian tapahtumissa ja varsinkin just nämä Meeting of Stylesit, nämä on ollut kesän kohokohtia. Mä pari vuotta sitten mä maalasin sen toisen järjestäjän Akun, niin nyt sitten tänä vuonna on Sandran vuoro. Vielä on aika paljon matkaa biisissä jäljellä, mutta sää on hyvä, kaikki on hyvin. Let's work! Vihdoin mä pääsin seinälle. Mä oon odottanut tätä monta vuotta. My name is Erica Rosendale, aka Miss Teal from California. And I'm here in Vaasalandia in Finland, my first time in Finland. And behind me I'm painting a velociraptor with a skeleton rider, which I kind of came up with when I got here. I do murals for a living, and so when I get to just show up and not plan and not have a design and get inspired by what's around me, I get really excited. So getting to team up with this squad has been super fabulous. We are all artists who know each other from other festivals, and when we came here we looked at our colours and we said we could probably make this all work together. So it's always better to collaborate when you come to Meeting of Styles. So we're very lucky to have the opportunity to have a big wall and maybe we can weave together something beautiful. Forgive my pronunciation, this is Päiväkär, who is the Finnish goddess of the sun. In Finland, the sun goddess is associated with silver, and so she's weaving silver threads, which are like the sunlight, and through that she makes the universe. So she will have threads in her hands that light up, and it will go across the 4 different images. One of the local people pointed out it looked like an ancient, Finnish legend. What's it called? Kalevala. Yeah, and it's so obviously the character's got a beard, but they recognise it for the hair, you know. So I said it's when he was younger, when he was a kid, you know. ¿Qué tal? Muy buenas tardes a todos. Mi nombre es Iván, artísticamente mi nombre es Sivenk. Estoy pintando aquí en el Meeting of Styles de Vaasa, invitado por Sandra y Aku. Pues estamos disfrutando mucho este evento desde el día de ayer
Y pues nada, los invitamos a ver todos los muros que vamos a dejar aquí en Vasa Graffitilandia. Peace. Jag bor ganska nära Vasa i Malax och det är ju rätt långt ifrån rätt mycket, så det är kul när världen kommer hit, och graffitivärlden framförallt. My name is Queen. I'm from France, Annecy, and this is my second time in Vasa. I really enjoyed the first session. It was really cool. I met really nice people and I really enjoy Finland, so I had to come back. So here's me for the second time. Have a great time here in Finland. This is so beautiful, like painting in front of beautiful flowers, trees. We still have graffiti, a lot of graffiti lately coming on in Vietnam as well. We also have Meeting of Style in Vietnam, but somehow we still have to careful about what we are painting. The content is like have to be under control. But here I feel very freely of thinking and painting whatever I want, whatever I like. Hi, what's up? My name is EJ. I'm from Paris in France. I met a lot of cool guys here and it's a pleasure to meet you, all of you guys. Hyvää musaa, hienoa taidetta. Yeah, yeah! Jag som grön rosa, jag är inte högast rosa. Kina jag strålar en som bra, det är snällt och skor. Aikas kuunnella, hei, kuuntelikä kuunnella, hei. Tänään ja huomenna tippuu tuoretta, lähdekin poistuu kiva, hei. Meillä on täällä sellainen juttu, et duunia ei taiteja. Teollisuus lakko polttaa, ei tarpeeksi hyvä. Hirveästi nostaa hattua Akulle ja Sandrolle, että jaksaa järkkää ja tää niinku tosi paljon efforttia tämmöistä tapahtumien järjestämiseen. Niinku, ei varmasti ollut mitään hirveän helppoa hommaa. Graffitilandia kesällä Vaasassa. Muraaleja, tauluja sekä katutaidetta. 3-päiväinen Meeting of Styles Finland on nyt tullut päätökseen. Tulkaa ihmeessä katsomaan nämä upeat uudet taideteokset, jotka on meidän toimitilan ulkopuolella. Vasa Graffitilandia näyttely on auki koko kesän, elokuun loppuun asti. Tervetuloa! Graffitilandia kesällä Vaasassa. Muraaleja, tauluja heinäkuussa avoinna. Koko perhe matkustaa onnellisten Vaasaan. Elämysten puistossa.